Päähäni lyö tyhjää. Yritän parhaani, mutten koskaan onnistu. Yritän keksiä jotain hauskaa tai mielenkiintoista asiaa, mutta suustani tulee pelkkää äänkytyksen värjäämää paskaa. En osaa muodostaa lauseita, en osaa meikata, en osaa kävellä suoraan, en osaa olla mielenkiintoinen, en osaa mitään. Tiedän, etten ikinä tule olemaan kenenkään ensimmäinen vaihtoehto. Olen kuin esine kaupan hyllyllä, jota kukaan ei osta, vaikka se olisi ilmainen. Tiedän, ettei sanollani ole arvoa, mutta en kuitenkaan osaa olla hetkeäkään hiljaa. Kuvaan elämääni kuin sillä olisi merkitystä ja kirjoitan tarinoita kuin joku niitä lukisi. Näyttelen, että minulla on merkitystä. Teen kaiken vain saadakseni mielenrauhaa ja lohdutusta, vaikka tiedän, ettei mikään ole totta tässä kuplassa, jota olen rakentanut kaikkien näiden vuosien ajan. Tiedän, ettei kukaan oikeasti sääli minua. Kukaan ei edes muista minua sen jälkeen, kun kävelen huoneesta pois. Miksi edes olen olemassa? Maailmassa ei selvästi lohtua minulle riitä, joten miksi minut on tänne tuotu? Haluan vain levätä. Haluan kaikkea, mitä en ansaitse, enkä ikinä tule itselleni antamaan. En uskalla edes katsoa kelloa. Toive unen saamisesta jää pelkäksi unelmaksi, eikä oma taivoni anna minulle hetkeäkään rauhaa. Selailen kamerastani videoita hyviltä ajoilta, kun olin vielä viaton lapsi, mutta todellisuus koputtelee muistojeni ovella, havahduttaen minut siihen, ettei minulla koskaan oikeasti ollut hyvää aikaa elämässäni. Olen aina ollut yhtä surkea ja masentunut, aina yhtä turha ja aina vienyt tilaa muilta itseäni tärkeämmiltä ihmisiltä. Kukaan ei ole yhtä turha kuin minä. Säälin itseäni hieman, kunnes tajuan, etten ansaitse sääliä. En edes omaani. En jaksa elää, mutta tiedän, ettei edes kuolema säästäisi minua kärsimykseltä. Ei minun kaltaisia taivaaseen päästetä. Todennäköisemmin synnyn uudelleen tähän samaan todellisuuteen, ja tämä pirullinen häpeän kierre sen kun jatkaa jatkamistaan. Ehkä ansaitsen tämän. En tiedä miksi, mutta pakko sille on olla joku syy, että minut ollaan tuomittu tällaiseen ikuiseen kärsimykseen. En pääse edes sängystä ylös. Tunnen kehoni pettävän sekunti toisensa jälkeen, rukoilen minua antamaan uuden mahdollisuuden. Annoin kaikkeni, enkä ikinä onnistunut, joten miksi edes yrittää uudelleen? En välitä enää mistään. Jos kuolen, niin kuolen, ja mitä tahansa sen jälkeen tapahtuu, saa Jumala päättää. Hän tietää, mitä kaltaiseni ihmiset ansaitsevat. Lapsena minulle aina kerrottiin, että Jumala antaa syntini anteeksi. Toivon, ettei se ole kohdallani totta, sillä en ole ikinä tehnyt mitään ansaitakseni sen. En osaa enää ajatella suoraan. Olen niin väsynyt ja heikko, silmäni ovat raskaat ja kynäni tipahtelee vapisevista käsistäni. Jos aikani on tulossa, niin ainoa toiveeni on, ettei minun tarvitse enää koskaan viedä muiden tilaa maailmasta. Kaikkialle sattuu. Sain viime yönä vihdoin unta. Näin siellä jonkun miehen. Hän kertoi odottavansa minua toisella puolella. Millä toisella? Oliko hän hullu? Tai ehkä minä olen hullu. Sattuu niin paljon, etten jaksa enää ajatella. Haluan vain elää. 30.9.2007 24.3.2022. Taivaan kaunein enkeli, meidän pieni prinsessa. Kaipaamme sinua ikuisesti.